nämä aplodit muuten nauhoitettiin ja niitä käytetään myöhemmin vähempiosaisten taiteilijoiden hyväksi. En ole tippaakaan sukua sille Paul Danielsille, joka televisiossa esiintyi, mutta hänkin on aika hyvä taikuri kyllä. No niin, mulla on täällä kaula huivi mukana ja kurkku aina tahtoo tulla silloin tällöin kipeäksi. Kuhetyöntekijän täytyy pitää huolta siitä, että kurkku on kunnossa. Ja sitten se ei muuten, niin täytyy ottaa pastilleja, niin tulee suut nakeiksi, rinnat raikkaiksi ja vatsat veteliksi. Mutta tämä riisuminen, tämä on monelle ongelma. Minä teen sen näin. Älkää kokeilko kotona, teidän kurkkunne voi tulla siitä kipeäksi. Jaaha, ja sitten kuulkaa, minulla on täällä jo pieni punainen pallo. Tai itse asiassa tämä on nenä, tämä on nimittäin Nasse Setä nenä. No hei, takaisinat on Nassiseta kauhean tyytyväinen, kun palvelat sen, ja Nassiseta on yksin huoltaja. Nassiseta huoltaa yksin itseensä koko ajan vaan. Okei, tehdään nyt taikatemppu tällä punaisella Nassisetän nenällä. Lapsukaiset ja kaikki muutkin, minä hävitän sen. Siis taikuri hävittää nenän, laitan sen tuonne nyrkkiin noin. Puhallus on poissa, ja jos temppu onnistuu, se tulee aina tänne taskuun. Teen sen vielä, siis Nassi se tänne enää tuonne noin. Puhallus, se on poissa, ja jos temppu onnistuu, niin taskuunhan se tulee. Yksi pika uusinta, siis Nassi se tänne enää tuonne vasemman käden nyrkkiin, näin. Kumpaan käteen se jää? Täällä? Ei se ole, siis täällä. Ei, kato, kun täällä on tämmönen punainen kuutio. Se on nimittäin se Nassisetänenä, se on täällä vasemmassa kädessäni, tosin se on muuttunut väriltään aivan mustaksi. Ja jos te haluatte tietää, mihinkä joutui se punainen nenä, niin siihen vastaan, että taskunhan se meni. Et siltä. Tuonne thank you. Näissä taikahommissa joutuu paljon matkustelemaan ympäri maailmaa, maita ja mantuja kiertelemään, mutta niinhän se on, että oma koti on kullan kallis, matkustaja koti on vielä paljon kalliimpi. Viime kesänä käväisin valloissa, tarkemmin sanottuna harjavalloissa, käväisin myöskin Pariisissa, vai oliko se nyt Paraisissa, millä näitä kaikkia jaksaa muistaa, mutta kuulkaa, Kiinassa, siellä eläli kerran fakiri, joka heitti veivinsä ja sen verran kauaksi, että ei itsekään enää löytänyt. Hän nimittäin testamenttasi minulle tällaiset kiinalaiset taikarenkaat. Joku on sanonut minulle, että tuohan on vanha ja kulunut temppu. Minä olen sitä mieltä, että se on vaan erittäin hyvin hiottu. Hyvä yleisö, nämä renkaat ovat 18 karaatin kultaa. Jos en sitä äsken sanonut, niin nyt sen sanon, nimittäin ne on päältä niklattu vaan tästä, niin näin ne eivät pääse ruostumaan. Ja lasketaan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 rengasta. Kaikki olivat tallella. Ja näinhän tämä ikivanha temppu alkaa. Taikuri ottaa käteensä kaksi täysin erillistä rengasta. Vain ja ainoastaan pieni puhallus, niin ne menevät sisään. Jos minä puhallan taikarenkaisiin uudelleen, ne lähtee irti nää. Kokeillaan uudelleen. Ja pika uusinta kaksi rengasta. No, nyt tarvitsen yhden avustajan täällä. Siellä on, mutta onko siellä tulossa, että tulisi hyppää siitä ylmaan tai tule sieltä, tehdään tilaa. Tule tänne rohkeasti, annetaan Raikumir kätten tarvitusten saattelemana. Tuu nuori avustajatar estraadille. Tervetuloa. Tere tulemas. Terve. Mikä sinun nimesi? Sari ja minä olen Piitteri. Paljonko Sari sulla on ikää? 9 vuotta naimisissa. Ootko tehnyt koskaan taikatemppua? Hän kertoi, että on vähän. Se on ihan kiva juttu. Hetkinen Sari, saanko, anteeksi, mä katson, mitä sulla on povitaskussa mukana. Ai, sulla oli makkaroita siellä mukana. Onko sulla aina makkarat mukana? Ei. Sitä paitsi, eivät nämä ole minun makkaroita, nämä ovat siskon makkaroita. No niin, laitetaan ne tuonne talteen. Noin. Kuule, nyt tuli mieleen, katsos, minulla on täällä. Haluan esitellä uusinta pariisilaista kevätmuotia. Laukku, ja laukussa löytyy lakki. Se on baskerimallinen, se on tuollainen sinisävyinen, vaalean sininen. Se on kevään uusinta muotia. Onko tämä vähän pieni? On se vähän pieni sinulle, jotenka hupsista. No niin. Nyt se on parempi.
tai jotain. Kokeile, meneekö renkaat sisäkkään. Siitä vaan anna pala. Eikö onnistu? Minä autan, jos ei onnistu. Eikö mene? Aha, mut nyt kuule tuli tiiäks tämmönen pieni erehdys tässä, nimittäin unohdin, että taikurilla pitää olla taikasauma. Tehdäänkö niin, että jos sinä laitat kummatkin renkaat tähän vasempaan käteesi ja otat taikasauvan toiseen käteesi ja tällä heilautat, ne menevät sisään. Ja nyt me katsomme, kuinka avustaja onnistuu. Hei, mitä sinä teet mun taikasauvan? Ei tällä voi taikoa enää ollenkaan. No laitetaan se tuonne pois, eihän sille mitään voi. Annatko toisen renkaan minulle sieltä? Kiitoksia, tuhannen tänky. Taas näin. Kokeile, lähtevätkö ne irti ja sillä aikaa kun sinä irrottelet niitä, minä annan täältä tarkastettavaksi näitä. Olkaa hyvä ja sitten voitte antaa sinne muillekin. Eikö lähde? Pitäisikö hakea rautasaha? Ei tarvii. Minä opetan sulle tämän tempun. Katsos, laita renkaat ensiksi. Näin. Laitoit jo. Ja sen jälkeen vedät 3 kertaa. Huom, 3 kertaa. Noin ja puhallus päälle, niin kyllä varmaan lähtee irti. Jos et usko, niin kysy vaikkapa minulta. Tehdään yhtä aikaa. Käännytään yleisöön päin. Tiedäks minkä takia? Kato, kun yleisölle ei saa pyllistää. Oletko valmiina? Hyvä. Ja nyt se alkaa. 1, 2, 3 ja... Näin helppo. Älä naura siellä. Kuule voi sentään. Nyt kävi huonosti, ei lähtenyt tarkastamaan nyt tuo. Joo, nyt menee taikuri vähän sekaisin. Renkaatkin alkaa jo olla sekaisin. Onneksi taikuri ei ole vielä kovin paljon sekaisin. Ainoastaan renkaat ovat paljon sekaisin. Ja nyt laitetaan renkaita peräkkäin noin. Ja näitähän voi laittaa vaikka enempi peräkkäin. Ja ikään kuin kellon vitjat ne nyt ovat. Jospa me vielä kerran kokeilisimme apulaistaikamestarittaren kanssa. Puhalla vähän siihen. Kiitoksia. Se oli hyvä. Ja jatketaan tuosta pakolliset kuviot. Elikkä vesiputous, noin. Siitä se tulee. Ja sitten keinu, puutarhakeinu, noin. Siinä on maapallo, itämainen lootuskukka. Ja vähän paksumpi sankaiset silmälasit, näin. Laitetaan täältä, ei mitään jatkaa. Laitetaan kaikki renkaat. Minä voin näyttää sen meidän tuosta. Siinä on hyvä. Eikö lähde? Laitetaan talte. Se on tuossa, mutta sitä ei vaan tahdo huomata. Noin se. Sitten yksi rengas vielä seikkailee siellä. Minäkin hiippailen kohta tuonne näyttämölle kauemmaksi, kun minä olen kotoisin hiippakunnassa. Ja se menee tuosta noin. Siellä kaikki. Hei, muuten löysitkö sä mitään reikää siitä? Et löytänyt reikää. Onko hammaslääkäriä paikalla? Pitäis löytää reikä tuosta. Ei tarvii, mutta minä voin kertoa sinulle, että on siinä keskellä yksi iso reikä. No, laitetaan talteen. Kiitos. Niin, yleensä. Tuhannet thank you. On se vaan merkillistä, että tuommoinen vanha temppu voi olla aina niin kiintoisa.